Bananam, bananam. Tää on Christmas Supper Simulator, tananam. Mä oon Mallupukki 82 ja tää on tosiaan Christmas Simulator ja mulle ei mitään havaintoa, miksi mä haluan pelata. Mä oon kokeillut tätä silleen pikaisesti. Ja pikaisesti tarkoittaa noin parikymmentä minuutin ajan tapaukseen saattaa liittyä alkoholi. Tää on ihan järkyttävän huono, mutta mä ajattelin, että hei, koska kaikki muutkin pelata, niin mä en halua jäädä tästä laivasta pois. Niin mäkin pelaa. Elikkä mikä on pelin idea? Käydä jouluostoksilla. Mikäpä jottei, tää supii sesonkiin. Ja se mikä pitää huomauttaa kyllä tässä vaiheessa, että tän pelin suorituskyky on niinku aivan järkyttävää paskaa. Mä en niinku pysty ymmärtämään, miten tää niinku ensinnäkään aamun koneella on niinku näin järkyttävän huono. Ja sit minkä takia minkään asetusta vaihtaminen ei vaikuta mihinkään. Mutta asiahan voi liittyä myös se, että tää peli on niinku pikkasen hätäällen tehty. No, ei voi minkään. No, mutta mä lähdetään joka tapauksessa kokeilemaan. Piu! Male, female. En mä tiedä, tää on ehkä lähempänä sitä, miltä mä näytän, että ihme kyllä niinku... Ei, se on noin bootsit. Ei sovi mun imagoon. Lähetän tällä. Piu! Tää on muuten kanssa jännä. Tää kaveri lähtee hiukset välillä. Että niinku normaali kemoterapia. Normaali. Joo. Tää kaveri jostain syystä tulee tänne ostoskeskukseen. Se ei tiedä yhtään mitä se tekee, mutta siellä... aina puhelimessa joku kertoo, että mitä pitää tehdä. Eikä, että siinä mennään hakemaan Uncle Stevelle shampoota. Se on kätevästi tää kaveri, niin tietää sit niinku ihan millin tarkkuudella, että mistä tavaraa löytyy. Mä ajattelin, että pitäisikö olla niinku tällä kertaa kova jätkä ja varastaa kaikki, koska miksipä ei. Voiko tän kanssa vaan kävellä ulos? Perhana. Hei! Noniin, kokeillaan uudestaan. Paitsi, että mun tehtäväksi... Perkele. Mä voin potkiakin, kappas. Mutta se... Okei. Okay. Ei nyt olevan kyllä suoranaisesti mitään riemua. Fine. Ja tää muutenkin... Itseasiassa mun varastaminen ei oikein tainnut toimia, koska tää pitää joka tapauksessa nämä käyttää tän kassan kautta. Paketointi. Joo, aivan. Näinhän se olikin. Jei, Uncle Stevelle on nyt joululahjaksi kääritty shampoota. Hyvää joulua, Steve! Tätä sä oot aina halunnut, ite et oo koskaan saanut aikaiseksi hommata. Right. Tää kaveri muuten oikeesti kiittää hän käsittämättömällä kyydellä. No eikä siinä uutta tehtävää putkea, kun edelleen ole noin mieletön sukseen. Siis hetkinen, mitä? Mä en niinku viimeksi, kun mä testailin, että mä en edes lukenut näitä kestejä. Siis mitä mun jääkarhu tarvii uuden neulain? Right. Eikä siinä Joo, eli toi pitäisi tuota saada luonnollisella ylähyllyllä ja nämä on luonnollisesti myös kaikki aivan erilaisia nämä saamaripaketit, että ei. Että vaikka toi on ihan samannäköinen kuin tässä alemmalla hyllyllä, niin perhana, nää ei kelpaa. Nyy! Tätä ei voi sivusuunnassa siirrellä. Hei! Älä nyt pilaa tätä mulle. God damn it, sit se vielä siirretään tosta. No onneksi se siirretään ton enempää. Hetkinen, mitä? Haluaisin tietää, mitä pääsi sisällä tapahtuu. Kuten arvasinkin, ei mitään! No joo. Haja! Ota se! Noni, loistavaa. Sehän meni kuin elokuvissa. Joo. Don't mind me. Mä oon vaan se asiakas, mikä hyppää aina tiskin yli ja tulee maksamaan tuotteensa. Ostoksensa. Anywho. Jee. Yeah. Mut sitten tässä vaiheessa varmaan saatat kysyä, että niinku, onks tää kaikki mitä tässä pelissä tehdään? Mitä tällä mammalle juuri tapahtui?
Se vaan delas. No niin, matkaan. Uljas Ratsunin matkaan. Okei, nyt mä löysin sen asian, mitä voi potkia. Wow. Joo, älkää tehkö niin kuin minä teen. Tää on varmasti väärin niin monella tasolla, mutta Noni. Mitkä tanssibileet täällä on? Okei. No joo, eiköhän ton mummelin kyykyttäminen nyt riitä tähän, että tipahtiko se juuri äsken tuohon tyhjästä uudestaan? Okei, no oo sit tommonen. Niin, se mitä mä olin aikaisemmin sanomassa, että onko se niinku kaikki tässä pelissä voi tehdä, että niinku ihan perinteisen mummojen potkimista ei kaupusteluun, niin ei luonnollisestikaan. Me voidaan myös tehdä käytetään tämmöstä erikoisominaisuutta, mikä tapahtuu näppäimistä F. Et ikinä arvaa, mikä se on. Kyllä se on juuri sitä. Mä en ole kyllä oikein keksinyt tälle niinku mitään järkevää käytötarjoista. Jotkut näistä hahmoista vaan niinku välillä katsoo vähän kummallisesti päin. That's about it. Miten nää niinku välillä niinku vaan tuupertuu nää hahmot? Hei. Ei se mitään, osaa mäkin. Aha. Olen menettänyt intoni elämään. Noni. Eikä haetaan No, haetaan seuraava ostoslistan roina. Katsotaan mitä tapahtuu. Okei, Liisa haluaa ison telkkarin. Gotcha. Täh? Shopping bags. Siis onks mun niinku tarvitsi niinku myös voi hyvä hemmetti. Siis elikkä siis mulla on myös tehtävänä se, että mä niinku kolkkaan väkeä ja ryöväniltä noi saamarin laukut. No voi perhana, anna nyt laukut. No älä sitten. No ehkä niitä tulee eteen. Ei se ehkä niin tarkkaa ole. Saanko mä tuolta leveältä kuljetukselta noi laukut? No kyllä vaan. Onks se voinko mä vaan niinku viedä niitä käsistä? Voin, hämmentävää. Noni, tämähän menee. Hei, anna laukut. Voi hyvä hemmetti. Siis miten tää peli suoriskyky voi olla näin syvältä? Siis tähän näyttää niinku ihan perseeltä ja silti huolimatta, niin tää niinku takoo jotain 30 freimin sekunnin nopeudella. Että todellistakaan. Anna nyt se laukku! Noin. Mitä tarvii? 4 vielä. Täällä alkaa jengiltä vähän laukut kyllä huveta. Laukku, laukku. Loistavaa. Teilläkin on laukkuja. Vielä parempaa. Noni, noin, yes, yes, kyllä. Jei, nyt voidaan taas keskittyä nakkiin. Eli mistä mä saan ne No luon se TV ja karri liikkeestä. Ride. Ja luonnollisesti se on ylähyllyllä. On muuten tosi kätevä sijoituspaikka. Eikö täällä niinku mutta tässä on paketoituna suoraan ihan helvetin iso telkkari. Snurkkari. Ilmeisesti se ei sitten kelpaa. Vaan mä halutaan just toi. Because why the fuck not? Saanko sitä ei tää näin me kulkee ihan raiteella tässä. Oh well. Täh! Okei. Okay. No saadaanko me uusi tehtävä sitten? Hojoo! Joo, tosiaan se, mikä mä mun lyhyellä kokeilulla ehdin huomaamaan, on se, että
tässä pelissä ei ole minkälaista fall damagea, että tuolta neljännestä kerroksessa pääsee aika hyvin loikkaamaan alas. Et se oli vain niin kuin mission failed. No, ehkä et sitten. Joku on pudottanut pelin. Chaffingen... Okei, no en ymmärrä, mutta teen sen silti. Mä oon hyvä tekemään asioita, mitä mulle vaan sanotaan. Paitsi silloin, kun mä en halua totella, mikä on yllättävän usein. Siis kuka vastaa nyt tämän liikkeen suunnittelusta? Tähän on aivan järkyttävää shaibania. Dude, onko sulla kaikki ihan hyvin? Mitä tää... No niin, nyt näyttää vähän fiksummalta. Koska... Hei! Rebel! Mä menen kaikkialta sieltä, mistä mun... Holy shit, onks toi hälytysaine mua varten? Hetkinen, tonne päin. Aivan niin, mun piti käydä vaihtaa tää sisään tää peli. Okei. Okay. Tää muuten vähän flippaa tää peli, miten sattuu. Roido, mutta... Jev monis! Hetkinen, mitä? No joo. On tää vaan hyvä peli. On, kerta kaikkiaan. Mä oikeastaan haluan nähdä, että miten paljon tähän on jaksettu niin tehdä näitä tehtäviä. Ja tuutte kärsimään mun kanssa tätä ihan samalla tavalla. Okei, okay, life size doll. Jotenkin tää nyt mun mielestä alkaa kuulostaa niin kuin hyvin riattaalta. Q-store. No, mennään kuustoselle sitten. Se on... No tuolla tois puoli jokkeen. Mennään sinne. Tää launch-musiikki tässä alkaa kyllä hiljalleen ehkä nakertaa, että... Voisiko jotain muutakin olla välillä? Right. Mitenköhän... Lähteeköhän tän... Hoi. Ja mihin mä tässä sit menen? Pitääks mun niinku... Olennaisesti... Perkele! Siis tän ohjelminen voisi olla kyllä snadisti helpompaa, jos tän framerate ei just näin perseestä. Et niinku... Ei tuntuis, että kaikki tapahtuu ensinnäkin ja A ihan hirveän lagilla ja sitten... B. Me ollaan ihan karmeissa pykälissä. Niinku... Okei, okay, miks mä nyt tänne? Vai pitäisikö se kiipeäminen lähteä tästä aloittaa? Meneekö se sitten tota... Tätä pitkin... Mut sit minne? The fuck! No, hämmästelläänpäs. Hoi! Hop! Hiek! Aa, no nyt tätä alkaa ehkä hahmottua. Tota, voinko mä tätä varovasti työntää? No, kyllä. Hop. Hop. Joo, tää vaikuttaa kyllä... Anteeksi. Aivan kyllä siltä, että tää kauppa on kyllä suunniteltu... No niin, kiitos, sainhän mä sen siitä. Pääsinkö mä tän kanssa vielä jonnekin kikkaalle? Sieltä rupee taas kikkaalle, kohta sattuu Juhaa leukaa. Koska mä voin, niin... Jes, sehän onnistuu. Ja sit... Okei. Mutta kysymys onkin, että... Miksi mä halusin nyt sit lopun viimeksi tänne? Tää nyt ei niinku tuntunut kyllä edesauttavan tätä mun projektia millään tavalla, mutta... Mä väittäisin, että Nuken kanssa me tehdään tosta tommonen aika ripeä poistuminen, koska... Mä oon paitsi että mä en voi, koska tääkin ilmeisesti pitää saada paketoitua. Voi perhana! No, siis mä teen paketoinnin kanssa ripeän poistumisen, koska ilmeisesti myös ikkunoiden rikkomisessa saa bonuksia. Tai ainakin achievementteja. Uff. No niin, joulu kyllä vähän
laitetaan pilkkeeksi tässä, ei se haittaa. Minkäs tällä kaverilla on kiire? Nyt mua rupes kiinnostaa. Mihin tää kaveri painattaa? Se painatti juoma-automaatin taakse ja sit se pyörtyi. Selvä. Hetkinen. No, ihan paskaa. Mä en voi potkia roskeksi ja buu! Huono peli. En ostaisi toista. En ostanut nytkään. Hetkinen. Nyt tämmönen, onks tää joku nokkela kommentaari aiheesta? Miesten vessan ei oo ensinnäkään minkäänlaista jonoa. Sit naisten vessa jono on aivan tukossa. Ja minkä takia tuossa ensinnäkin mies jonottamassa naisten vessaan? Etkö se mies tajuu, että sulla on väärän näköinen pissavärkki tähän taloon? Okei, siellä on jollakin kankkuspäivä. Onks täällä ketään? Täh? Mikä helkkä pelilaatikko, mutta mitä helvettiä mä näillä teen? Ja ennen kaikkea, minkä takia se oli naisten vessa? Minkä takia noi yleensäkään jonottaa tuolla, jos täällä on niin kaikki ruukut vapaana? Ja se, että minkä takia mä oon ensinnäkin tutkimassa naisten vessoja, niin mä en tiedä. Ehkä mä poistan tilukselta ennen kuin tää herättää enempää kysymyksiä. Mutta oikeesti, mitä helvettiä mä täällä teen? Onko se joku kollektaabeli? Tai mummo ei halunnut sitä. Haluut sitä? Ups! Ups! Entäs te? Ups! Onko se joku saamarin ase? Vai onks tää niinku jotain tradin juttu, että mä saan näistä jotain bönareita? Ainakin se hohtaa siihen malliin. 20! Noinkohan minua kiinnostaa. Hetkinen. Mutta nyt mä näen ikkunan, mikä mä voin pärskeä noin. Ihmet, kuka ei hermostu noista ikkunoiden paskomisesta. Big bye. Okei. Okay. Hetken, montako isojen poikien tai isojen ihmisten kauppaa tästä paikasta löytyy? Ensinnäkin oli tää High and White, missä saatiin se jääkarhu kokoluokka oleva svetari. Ja nyt mennään ilmeisesti toiseen niin kun isoksi kasvaneiden kauppaan norkoilemaan tai ryöstämään, mitä nyt vaan. Fine. Heja! Hei! Nää on just se pari, minkä mä haluan. Give it! No mikä? Noni! Suostuhan se alistumaan mun tahtoon. Moro, mä ostan nää. Onks täällä ikkunoita? On. Ja tasajalka alas tulla. Joudun kyllä ottaa tosta pari pistettä pois. Ei näyttänyt tyylikkäältä. Jei. Selvä. Tää alkaa kyllä vähän toistaa itseään tää peli. Onkohan tää vitsi hiljalleen nähty? Ei. Ei voi millään. Mä haluan nähdä mitä kaikkea tää peli lopulta haluaa. Mitä tää sisältää? Tässä on pakko olla joku diipimpi. Nyt mä muuten vasta huomasin, että mullahan on saamari laskuri tuolla. Mulla on tietty määrä aikaa vaan hoitaa tehtäviä. Mitä mun pitää tehdä? Äkkiä nyt on kiire. Check the crates. Okei. Okay. Eli mä tarvin pandanaamarin. Mut se jollain tapaa liittyy nyt näihin. Minkä takia tää on tämmönen sushibari-tyyppinen ratkaisu? Voi perhana. Siis, mitä tää nyt haluat mä teen? Check the crates. Oh! Mun pitää paskoon näitä. Tää on nyt ehkä toiseksi maailman epäkäytännöllisen asia. Fuck. Se mä nyt on kustantaa, kun mä sen yhden laatikon kengi tonne. Perhana. Well, fuck. Yes! Loistavaa. Sit
Tää kääree sen, kiitos. Kiitos. Tää muuten näyttää ihan helvetin isolta mansikalta. Ah, kappas. Joink. Uff, noni. Hyvä, nyt on sekin tuhottu. Yhtä kestii vailla muka kaikki suoritettu. Stop. Fiif. Okei, okay, mun pitää ilmeisesti joku roisto pysäyttää. Missä mä tän roiston löydän? No paitsi, että ehkä ton nuolen osattomassa suunnasta, mikä on niin kuin vähintäänkin yllättävää, mut... Ai vielä yläkertaan. Kappas. No mennään sit niin. Pysähdy! No, se oli yllättävän helppoa. Ja sen jälkeen mä rosvoin tän ite niinkä. No tottakai. Tadaa! Kaikki tehtävät paitsi se yksi, minkä mä kusin. Jehe! Mahtavaa. Mut sitten toi... Aika ei näy enää. Vai onks se niinku vaan per tehtävät mulle niinku n määrä aikaa per tehtävä? Hämmentävää. Okei. Täti tarvii karhupuvun, koska se on halvempaa kuin terapia. Right. Nice. Täällä oli ainakin eläinnaamareita, mutta ei kyllä toki nuoli osoittaa sen verran yläviistot. Kyllä se varmaan on seuraavassa kerroksessa. Well then. Uff. Wait. Onks tää niinku sama kauppa kahdessa kerroksessa? Niinku, kuinka paljon copypastella voi tehdä peliä? Toisaalta... Eipä tää nyt suoranaisesti kyllä yllättänyt. Vai pitäis mun mennä niinku ihan tylsästi ovesta? Mene! Jop! Hop! Hetkien, pitäisikö mä noin lampujen päällä päästä? Ei kai. Toi näyttää sen verran käyttävästä sijoitetulta hyllyltä, että... Ja... Joo, hyvä, näinhän tää menee. Don't mind me! Joink! Perhana. Joink! No. Pääsiks mä... Tässä sitten... Pääsen. Mutta... Ponk. Sitten... Tätä tarvii kääriä. Minkä takia jotkut paketit pitää kääriä ja jotkut ei? Sen kun... Mä haluaisin vaan mun kaauksen aiheuttamispeleihin niinku jotain logiikkaa. Yes. Siis hetkinen, mitä? Uuni! Makuuhuoneeseen! Tän on pakko olla joku tosi perversi apuväline. Mut mä en pysty kyllä käsittämään, että miten se, niinku millään tapaa uuni voisi. Mä en nyt edes. No. Tää selviää varmaan kohta. No se on luonnollisesti tuolla. Heo! Kysymys nyt kuuluukin, että... Kuinka minä ammun verkko? Vai pitäis mun kiipeettää koko matka niinku tonne? Röy! Sika! Mutta tässähän on... Helvetti! Tuleeko se alaskin sieltä? No niin hyvä, eihän mun tarvi koko matkaa nämä. Paitsi että ei näy sitten... No se siitä ideasta sitten. Eikö tästä nyt pääse ylös? No eipä tietenkään. Mitä mä sen teen viimeksi? Miten mä tän oikeesti viimeksi teen? Onks mä nyt jotenkin ihan... Täysin keijo. No tää ei kyllä mitenkään hirveän pois sulle. Kiipää nyt hemmetti. Koska... Onks tää muuten ensinnäkin ihan eri kuustona, koska mun mielestä niinku ei näytä hirveen paljon samat. Voihan tää oli minä tiiä. Älkää painostako mua! Mä yritän selostaa jotain ilman minkälaista ajatusta, niin tää on se, mikä siitä loogisesti seuraa. Jop.
No siis, no tää nousee vähän ylemmäs. Jee. Toisaalta, oliko se, että miksi mä nyt halusin tänne ylemmäs? Goddammit. Ei sit on muuten parempi, että mä en kusa tätä viimeistä hyppyä. Mä muuten, no, siis mä huudan jostain, että menee puihin. Kyllä! Sitten, siis tää jatkaa muuten muun muassa maailman vahvin. Kattokaa, miten se kantaa uunia. Niinku, ranteet koukussa, ei eikä ees hikoile. Hitto, mikä jätkä. Tääkin joutuu ilmeisesti käärimään. Okei, oli muuten tosi erikoisen näköinen kyllä toi uuni siinä mielessä, että nyt mulla onko mitään havaintoa, miten tuolla pitäisi mitään lämmittää tai miten se pitäisi käyttää makuuhuoneessa. Älä heitä sitä. No voi hemmetti, tän kanssa ei voi hyppii. No voiks mä... No olkoon, en heitä sit edes alas. Fine, fine, mennään. No niin, mitäköhän turhaketta ja tosi erikoisella kuvauksella mun seuraavaksi pitää hakea. Bling! Okei, musta ritaria viedä sen miekka. Gotcha. No ei tää nyt varmaan kovin vaikeeta voi olla. Hitto, toi on muuten iso kaveri. Tää ehkä saattaa tarvita kun apuvälineen. Mä otan tän. No en anta ainakaan sitä. Tämän! Noni. Uff. Fear me! Voi hitto, mulla on nyt... Tostakin näemme joku saavutus, että... Paskoin näitä esittelytiloja. Kai mä sitten... I must. Tää on ihan... Ketään ei ihan rehellisesti kyllä kiinnosta tää mun rehaaminen täällä. Isän ikkuna. Joik! Tää vaan sit viedään tonne ilman mitään sen kummallisempia kääreitä. Gotcha. Pling! Syötin sen sille naiselle. Eeppistä. What? Et nyt on... Main quest done! Kyllä. No hei, tää tarkoittaa sitä, että mä pelasin pelin läpi. Hitto, mikä taito, mikä muoto, mikä tekniikka. Hämmentävää. Ja... siis tää oli ilmeisesti tässä. Mulla on sellainen kevyt pettymyksen fiilis ja... Ja... Se jäi aika lailla siihen se ajatus. Lopuviimeksi mulla on vähän semmoinen kutina, että mua ei ehkä ihan hirveästi kiinnosta lähteä näitä kaikkia achievementteja keräämään. Ei tää nyt niin hyvä peli ole. Siellä on pelilaatikko. Jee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 e kyllä mä tän vielä vien. Sen jälkeen mä voisin todeta, että mä oon tästä jouluspektakelista valmis. Okei. No niin, give me monies. Antaako se mulle juuri niinku 100 puntaa rahaa pelistä? Täällä on aika hyvä vaihtokauppa kyllä. Uudet pelitkään maksaa noin paljon. Mut joo, eiköhän se tästä jouluspektaakkelista, Malix 82, tää on joulushoppailusimulaattoria ja... Tää oli ihan rehellisen huono. Mutta oli ilmanen, mut huono. Ilmasta huonoa. Ja tää kaveri muuten näyttää uhmaavan kovasti painovoimaa. Anywho. Seuraavan kertaan.